Kiitos. Tässä on haasteita ja mä nyt kuvaan tätä DIP-tutkimusta, niin siinä käy ilmi, minkälaisia haasteita tällaisessa tutkimuksessa voi olla. Ja meillä tällä hetkellä itse asiassa on juuri näiden asioiden parempaan kuntoon laittaminen, entistä parempaan kuntoon laittaminen, johon tosiaan kuluu aika paljon rahaa kanssa. Ja tuossa matkan varrella sitten tulee esille näitä asioita. No, tyypin 1 diabeteksen esiintyvyys on Suomessa suurempi kuin missään muualla maailmassa, ja sitä varten Suomessa on tehty paljon tyypin 1 diabeteksen tutkimusta. Ja erot näiden maiden välillä on suuret. Sitten lisäksi se esiintyvyys on noussut hyvin nopeasti. Tässä nyt näkyy vain 70-luvulta, siinä on tuommoinen tasanne vaihe 70-luvulla, sitten nopea nousu 80-luvulta 2000-luvulle, joka oli ihan tuossa sairaalatyössä havaittavissa ilman mitään tilastojakin, kun joka vuosi vaan tuli koko ajan enempi lapsia, jotka sairastui diabetekseen. Tämä kehitys on kansainvälinen, mutta sitten nämä erot kansojen välillä on pysynyt samana. No, tauti on ikävä tauti, koska siihen ei ole parannusta. Siihen on hyvä hoito, joka on kehittynyt huomattavasti näiden vuosien aikana niin, että tyypin 1 diabeteksen kanssa pärjää hyvin. Mutta silti siihen liittyy päivittäinen vammautumisen tai kuoleman riski, koska mitä parempi hoito lainausmerkeissä, sitä lähempänä ollaan sitä, että ikään kuin ylihoidetaan ja voi tulla vaarallinen verensokerin lasku, joka voi aiheuttaa sitten vammautumista ja pahimmassa tapauksessa kuoleman. Onneksi erittäin harvinaista Suomessa, mutta tapahtuu silloin tällöin. No, valtavista kansainvälisistä satsauksista ja miljoonista ja miljardeista ja biljoonista, joita on laitettu kaikkialla maailmassa tämän taudin tutkimiseen, niin meillä ei ole aavistustakaan siitä, mistä tämä tauti johtuu. Kyllä me tiedetään joitakin syitä, joilla saadaan tyypin 1 diabetes aikaan. Jos annetaan muutamia tunnettuja myrkkyjä, jotka tappaa haiman beta-solut, jotka tuottaa insuliinia, niin saadaan tyypin 1 diabetes aikaan. Tai jos äiti sairastaa vihurirokon raskausaikana, tämä vihurirokkovirus voi tappaa beta-solut suoraan sikiöllä. Mutta siinäpä se melkein on sitten meidän tieto näistä syistä. Että aika iso työsarka edelleen on käynnissä. Mutta ihan näin surkeasti asia ei kuitenkaan ole. Kyllä tässä on vuosien myötä opittu tietämään aika paljon siitä, miten tämä tauti etenee. Ja tämähän alkaa usein lapsuudessa ja nuoruudessa, ja sitä varten sitä aiemmin kutsuttiinkin nuoruustyypin diabetekseksi, erotukseksi tyypin 2 diabeteksestä, joka alkaa vasta yleensä myöhäisellä aikuisiällä. Eli täällä tulee diabetes tämän taudin ilmiasuna, mutta sitä edeltää vaihtelevan pituinen jakso, jolloin tällä ihmisellä, joka siihen sairastuu, lapsella yleensä, on tällaisia autovasta-aineita. Haiman beta-solun valkuaisaineita vastaan, jotka kertoo, että nyt on joku pielessä. Päinvastoin kuin monessa muussa autoimmuunitaudissa nämä vasta-aineet ei sinänsä aiheuta sitä vahinkoa, vaan ne kertoo siitä, että jotain on tapahtumassa, joka johtaa tähän diabetekseen. Miksi niitä syntyy ja mikä sitten on siellä taustalla, mikä siellä menee pieleen, niin se on se, mitä me emme tiedä. Ja nyt DIP-tutkimuksessa tutkitaan näitä autovasta-aineita lapsilta, että löydettäisiin ne lapset, joilla tämä tauti on syntymässä. Ja sitten tavoite on, että joko täällä ennen kuin niitä vasta-aineita on syntynytkään, voitaisiin jollain tavalla estää se, ettei näitä ikinä tule.
Koska jos näitä ei tule, ei tule tautia. Tai sitten niillä, joilla on nämä vasta-aineet sinne ilmaantunut, niin jotenkin estettäisiin, että se tauti ei kuitenkaan puhkeaisi. Tai että ne saataisiin häviämään ne vasta-aineet ja päästäisiin niin kuin takaisin tänne lähtötilanteeseen. Tai sitten, jos kaikki nämä on epäonnistunut ja on kuitenkin tullut se diabetes, jos sitten kuitenkin vielä voitaisiin parantaa tai päästä tässä prosessissa jotenkin taaksepäin. No, mä tiedän, DIP-tutkimuksessa on saatu selville, ja tämä nyt ei ainoastaan DIP-tutkimuksessa, vaan muissakin tutkimuksissa, mutta tässä nyt oikeastaan kaikkein näteimmin, tässä on Vilhelmiina Parikan työstä, muutaman vuoden takaa, joka näkyy DIP-aineistossa, miten nämä autovasta-aineet ilmaantuu täällä hyvin varhain lapsuudessa useimmiten. Niitä voi tulla meidän iässä yhtä hyvin, mutta tyypillistä on, että ne tulee täällä jo ihan ensimmäisten ikävuosien aikana. Ja myöskin ne, jotka sairastuu, niin niille ne vasta-aineet on usein tullut just täällä ihan pienenä. Tämä kertoo siitä, että tauti alkaa varhain. No, jos on vähintään kaksi tämmöistä vasta-ainetta, niin sanottuja biokemiallisia vasta-aineita, DIPissä on tutkittu myöskin tällaista vähän epäspesifisempää ICA-vasta-ainetta, niin sen voi tässä unohtaa, mutta jos on näitä muita vasta-aineita kaksi tai enemmän ja katsotaan siitä, kun niitä vasta-aineita on kaksi ja lähdetään katsoa, mitä tapahtuu, kuka sairastuu, niin nähdään, että täällä 5 vuoden kuluttua siitä vasta-aineiden ilmaantumisesta 40% on sairastunut diabetekseen. Jos odottaa 15 vuotta, niin sairastuneita on 85%. Eli, ja jos odotetaan pidempään, niin todennäköisesti ne loputkin 15% sairastuu. Eli ne on jo sairaita, vaikka ei heillä ole mitään oireita, joilla on nämä vasta-aineet. Koska siellä lyhyemmän tai pidemmän ajan, joko ihan heti tai 15 vuoden kuluttua, odottaa tämä sairaus. No, DIP-tutkimus on toteutettu nyt vuodesta 1994 lähtien. Silloin aloitettiin Turussa tämä tutkimus, sitten se aloitettiin Oulussa ja Tampereella 1995 ja 1997. Ja siinä tehdään niin, että teillä on varmaan monilla kokemusta, jotka on täällä synnyttäneet, niin on kysytty lupa, että saako seuloa diabetesriskiä. Ja se perustuu kudostyyppiriskiin, joka liittyy immuunijärjestelmän säätelyyn. Ja jos on tiettylainen kudostyyppi, jotka tunnistaa valkosoluista, niin siihen liittyy lisääntynyt tyypin 1 diabeteksen riski. Ja tällaisia sitten näissä kolmessa paikassa syntyy noin 11 000 tai tällä hetkellä vähän enemmänkin lapsia. Ja sieltä löytyy sitten 9% näistä kuuluu tähän lisääntyneen riskin ryhmään ja heidät kutsutaan seurantaan niin, että säännöllisin väliajoin katsotaan, onko niitä vasta-aineita ilmaantunut. Ja noin vajaa 1000 joka vuosi aloittaa tämän seurannan. Sitten heitä seurataan 3 kuukauden välein ensimmäisen ikävuoden ajan, sitten 1,5 vuoden ja 2 vuoden kohdalla ja sitten vuosittain sen jälkeen, 15 vuoden ikään tai siihen asti, kun he sairastuu. Ja tässä sitten kerätään paljon tietoa ja nyt tänä aikana on siis yli 200 000 lasta seulottu. Ja aktiivisessa seurannassa koko ajan siinä on nyt tällainen vakaa tilanne, että sieltä poistuu toisesta päästä yhtä paljon kuin toisesta päästä tulee sisään, niin on vähän yli 7 000 lasta. Ja heistä näitä vasta-aineita on, näitä niin sanottuja biokemiallisia vasta-aineita on noin 400. Ja jos otetaan se ICA epäspesifinen mukaan, niin sitä on yli 700. Mutta me tiedetään, että nämä 400 lasta tulee sairastumaan tyypin 1 diabetekseen, lähes poikkeuksetta.
Ja tässä noin vajaa 500 on sairastunut tyypin diabetekseen tämän tutkimuksen aikana. No, tästä seuraa se, että kun näistä lapsista sitten otetaan paljon näytteitä, heistä otetaan verinäyte joka kerta, kun he käy vastaanotolla, niin se materiaalia on kertynyt melkoinen määrä. Siellä on ensinnäkin tämä DNA-näyte, josta on tehty se riskiseulonta, niin niitä on se yli 200 000. Ja sitten on näitä erilaisia verinäytteitä ja veren solunäytteitä satoja tuhansia. Lisäksi on kerätty ulostetta, koska nyt se on pop-asia lääketieteessä, että kun meillä on bakteereja enempi kuin soluja elimistössä, niin niilläkin on joku merkitys meidän elämässä ja sitä halutaan tutkia, että mitä meidän suolessa on, koska siellä suolessa on enempi asukkaita kuin meissä on näitä meidän omia soluja. Ja sitten tietenkin meillä on hirveä määrä nyt näistä tietoa heidän terveyshistoriastaan ja heidän vanhemmistaan ja sisaruksistaan, ja sitten he on lapsia. Tähän liittyy monia ongelmia. Me kysytään lupaa tietenkin silloin, kun heidät seulotaan, niin vanhemmilta, että saako seuloa. Lähes kaikki antaa luvan, että saa seuloa. Sitten kysytään, että haluavatko he osallistua seurantaan. Okay. Erittäin suuri osa, yli puolet myöskin haluaa osallistua tähän seurantaan. Mutta silloin sen suostumuksen antaa nämä vanhemmat. No sitten sen tutkimuksen aikana puolet vanhemmista eroaa. Toisistaan ne tulee uusia vanhempia ja uusia huoltajia ja joku voi adoptoida sen lapsen ja se muuttuu se tilanne sotkuseksi ja sitten jossain kohdassa lapsi alkaa itse päättää asioistaan. Me joudutaan kysymään niitä suostumuksia aina, kun tulee esimerkiksi uusia osatutkimuksia, niin uudelleen ja näiltä eri ihmisiltä. Sitten jos vanhemmat on esimerkiksi antaneet luvan, että näitä lapsen terveystietoja saa jakaa, saa antaa ja on, kaikki on ikään kuin avointa vanhempien puolesta. Se lapsi voi olla eri mieltä 15-vuotiaana. Sanoo, että kuin mun tietoja on annettu sinne ja tänne. Se täytyy ottaa huomioon. Eli tähän liittyy erittäin paljon tämän tutkimuksen luottamuksellisuuden ja sen varmistamiseen, että nämä tiedot pysyy varmasti tällaisina pseudonyymeinä, eli niin, että sieltä ei voi sitä henkilöä tunnistaa, vaan kaikki on koodattuna se tieto, ja vaan sitten ihan tämän tutkimusdatan analyysin, tai näiden tutkimushenkilökunta tietenkin tuntee nämä perheet, ketkä siellä käy. Siellä ei käydä huppu päässä. No tämä kuvastaa sitten sitä rumpaa, mikä on esimerkiksi DIP, tutkimuksessa Turussa vuodessa on erilaisia verinäytteitä, kerätään 80 000 per vuosi. Ja sitten niistä suurin osa menee varastoon, 25 000 jollain tavalla analysoidaan välittömästi. Ja sitten niitä lähetetään yhteistyökumppaneille niin, että noin 100 putkea päivässä lähtee johonkin muualle. Noin 4600 käyntiä. Ja tähän nyt liittyy sitten, että tässä todella tarvitaan tämmöistä datan hallintajärjestelmää. Ja kun tämä on alkanut vuonna 1994, jolloin on niin kuin Exceliä ihmetelty silmät ymmyrkäisinä ja internet on siihen maailman aikaan, niin kuin Helsingin Sanomissa on ollut omat internet-sivustonsa siellä, että tämä on uusi ja ihmeellinen asia, niin voitte kuvitella, kuinka alkeellista se on ollut 90-luvulla, tämä tiedon tallennus ja mennään niin kuin sinne siihen aikaan, kun on ollut vihkoja ja papereita ja mappeja ja muuta. Tämä on täytynyt kaikki siirtää alkukantaisiin tietokantoihin, joita on sitten parannettu vuosien varrella
Ja sitten tämä on tapahtunut kolmella paikkakunnalla. Eikä ole suinkaan tapahtunut samalla lailla. Nyt tämän vuoden tavoite meillä on, että meille tulee yhteinen kolmen paikan tietokanta, jonka me saadaan niin kuin fiksulla tavalla kaikissa yhtenäinen tieto hallintaan. No sitten tässä on myöskin rinnakkain tutkimuksia. TEDi-tutkimus on, tuossa näkyy mitä se tarkoittaa toi TEDi. Se on täsmälleen sama, voi sanoa että täsmälleen samanlainen tutkimus kuin DIP-tutkimus, mutta se tehdään Saksassa, Ruotsissa ja Suomen DIP-paikoissa ja Yhdysvalloissa kolmessa paikassa. Ja siinä Data Coordinating Center on Tampassa, Floridassa, jonne esimerkiksi Suomesta menee webin kautta koko ajan tietoa koodatussa muodossa. Ja vain meillä täällä Suomessa on koodiavain, että kenestä henkilöstä ne tiedot on. Mutta meillä menee siis tietoa EU:n ulkopuolelle ja menee myöskin näytteitä sinne koko ajan. Ja nyt EU:n Privacy Act tulee voimaan 2018, jos mä nyt oikein muistan. Ja tämä kaikki toivottavasti voi jatkua, mutta ei tule ainakaan helpommaksi. Ja siinä myöskin on yksi tämmöinen vaikeus ja haaste, että miten tällainen niin kuin EU:n ulkopuolinen yhteistyö voi jatkua sillä tavalla, että se ei käy niin kuin niin raskaaksi byrokraattisesti, että sitä voi niin kuin jollakin järkevillä rahoilla vielä tehdä. Nyt NIH:ltä tulee tähän hyvä rahoitus. Sitten on TrialNet, on samanlainen Yhdysvalloista johdettu tutkimus, jossa tehdään erilaisia diabeteksen ehkäisytutkimuksia. Suomessa meillä on käynnissä kaksi tutkimusta tällä hetkellä. Sellainen, jossa on näille lapsille ja aikuisille, joilla on näitä vasta-aineita ja jotka ovat matkalla kohti diabeettista, niin on annettu suun kautta insuliinia tai lumetta. Ja katsotaan, että voidaanko sitä sairastumista sillä tavalla viivästyttää. DIPissähän tehtiin pitkäkestoinen laaja tutkimus niin, että suihkutettiin nenään insuliinia. Ehkä teidän joidenkin lapset on osallistunut tähän nasaali-insuliini-ehkäisytutkimukseen. Ja valitettavasti se, niin kuin kymmenet muut ehkäisytutkimukset, on olleet tuloksiltaan negatiivisia. No sitten toinen juuri käynnistynyt tutkimus Turussa on, jossa annetaan Apatasepti-nimistä lääkettä lapsille tässä TrialNetissä, jolla yritetään myöskin siirtää sen diabeteksen puhkeamista. Se on lääke, jota käytetään reuman hoidossa ja jossa se tehoaa hyvin myöskin lapsireumaatikoilla. Mutta se jää nähtäväksi, auttaako se tämän autoimmuunitaudin ehkäisyssä. No sitten on Trigger Study, joka ei ole Turussa ollut käynnissä, mutta Oulussa ja Tampereella ja useassa muussa paikassa Suomessa, joka on 12 maan yhteistutkimus, jossa on katsottu, voiko lehmänmaidon valkuaisten välttäminen äidinmaidosta muuhun ruokintaan siirryttäessä ehkäistä tyypin 1 diabeettista. Ja nyt valitettavasti nämä väliaikaistiedot näyttää, että tämä vanha hypoteesi, joka on ollut vuosikymmeniä olemassa, niin ei auta. Mutta siinä ei vielä, se päättyy vasta ensi vuonna ja sitten vasta tiedetään ihan lopullinen vastaus. Sitten on TEDi Family Follow-up Study, joka liittyy tuohon TEDiin, joka on alkamassa myöskin, jos katsotaan, voidaanko keliakia dieetillä ehkäistä tai siirtää diabeteksen syntyä. Ja viimeisenä on Incretin Mediated
Prevention Study, jossa inkretiinilääkettä liraglutiidia, sillä yritetään ehkäistä. Tässä on paljon rahoittajia ollut tässä hankkeessa ja jokaisella on myöskin omat sääntönsä tutkimuksen avoimuuden ja tämän tietohallinnan suhteen. Ja niin kuin tässä on nyt sanottu, niin tämä tietohallintasuunnitelma kyllä vaaditaan kaikkien isojen rahoittajien apurahahakemuksissa tällä hetkellä. Että se pitää olla etukäteen kunnossa tämä asia. Ja NIH on, tai NIH on yksi niistä. No sitten tähän tutkijoiden kannalta tähän asiaan, niin tällaisessa ihmistutkimuksessa, ja missä on terveystieto ja sairaustietoja, niin ykkösasia on tämä tietosuoja, jonka täytyy olla ehdottoman pitävä. Ja se asettaa rajat sen tiedon avoimuudelle. Nyt kun on esimerkiksi genomitietoa tulee ja koko genomin tutkimuksia, jossa tehdään tämmöinen whole genome sequencing, eli koko DNA, koko genomi avataan tutkittavista, mikä on esimerkiksi TEDissä suunnitelmana ja johon aiomme hakea vanhempien suostumuksen ja luvan, niin silloin kun se genomi on jossain, niin sehän on niin kuin kaikkein paras tunniste. Ei sitä tarvitse olla kovinkaan pitkää pätkää edes siellä, niin siitä voidaan, joka koulupoika pystyy sitä tunnistamaan ihmisen, jos hänellä on joku jostain muualta ihmisestä tieto, että mikä hänen se pätkä genomiaan on. Eli ei tarvita välttämättä siellä henkilötunnusta eikä sosiaaliturvatunnusta. Jos on tämä genomi tiedossa, niin siitä kyllä voi yksilön kaikkein parhaiten tunnistaa. Mutta tämä on semmoinen, joka täytyy sietää, niin kun, et sitten, et halutaanko sitä tietoa vai eikö sitä haluta. Et me kuitenkin tarvitaan sitä tietoa ja sitten kuinka avointa se on, niin siinä käy sit ristiin tämä sen yksilön suoja ja tieteen avoimuus. No siinä täytyy siis myöskin säilyä niiden tutkittavien luottamus. Ja se, mikä nyt tässä DIP-aineistossa esimerkiksi tulee vastaan, että tällaista aineistoa ei ole missään muualla maailmassa. Ja sitä varten meihin ollaan koko ajan yhteydessä, jossa tätä tietoa haluttaisiin, muut haluaisi sitä milloin mihinkin. Ja myöskin näytteitä. Ja tällaisia aikasarjoja, joissa on lapsesta 0-15 vuoteen näytteitä, niin niitä haluttaisiin sitten erilaisiin tutkimuksiin. Joku haluaisi tutkia niistä jotain ihan muuta asiaa kuin tyypin 1 diabeettista. Ja silloin tulee se kysymys, että onko se avoin sille muulle tutkimukselle, jos perhe on antanut luvan siihen, että nämä näytteet otetaan tyypin 1 diabeteksen tutkimiseen ja siihen liittyvien autoimmuunitautien tutkimukseen. Että tämä ei ole tarkoitettu nyt sydäntaudin tutkimukseen tai skitsofrenian tutkimukseen. No, tässä on semmoisia vähän harmaita alueita, että koska mikä on hyväksyttävää ja mikä ei, ja kuitenkin haluttaisiin tietenkin, että siitä olisi mahdollisimman paljon, kun kuitenkin reilusti yli 90% näistä lapsista ei koskaan sairastu eikä koskaan saa niitä vasta-aineita. Eli on tavallaan lainausmerkeissä ollut siinä seurannassa ihan turhaan. Niin jääkö ne sitten ne näytteet tuonne niin kuin ihan menee kankkulan kaivoon? No sitten tietysti tutkijoiden kannalta se on tärkeää, että se tutkimus on kunnollista ja tehdään hyvin ja huolellisesti, niin kuin hyvää tiedettä tehdään.
Ja siihen liittyy tämä eettiset säännöt ja ennen muuta tämmöinen hyvä common sense. Aina joskus tuntuu sillä lailla, että tulee semmoisia mutkia, että tähän tulee jopa ristiriitaa, niin että ei ole enää aina ihan se common sense mukana tätä tehdessä. Sitten on nämä tutkijoiden ja rahoittajien ja yliopistojen immateriaalioikeudet ja näitä, jos tulee keksintöjä, niihin liittyvät kysymykset. Ja näistä myöskin tarvitaan sopimuksia, jotka on tehneet EU-hankkeissa töitä, niin on konsortiosopimukset tuttuja. Ja semmoiset aina tehdään jo projektin alkaessa. Akatemian huippuyksikköohjelmassa tehdään konsortiosopimukset. Nyt ensimmäistä kertaa DIPissä meillä on nyt valmiina konsortiosopimus 6 taustayhteisön, eli Oulun, Tampereen ja Turun yliopistojen ja sairaanhoitopiirien välillä, jotka on nyt niin kuin allekirjoitusvalmiina. Mutta ei tässä nyt mennyt kuin 21 vuotta, ennen kuin saatiin tämä asia kuntoon. No sitten tämä, mistä on tässä aiemmissa esityksissä jo paljon puhuttu, että täytyy huolehtia myöskin tulevaisuudesta, että ne tiedot on hyvin tallessa ja että niitä voi myöhemminkin käyttää, niin että niistä ymmärtää myöhempi käyttäjä. Ja tarvii olla sitkeyttä tässä. Ja voi sanoa, että kyllä tässä niin kuin ne, jotka on DIP-tutkimusta aloittaneet ja tehneet, niin on ollut kyllä hämmästyttävää sitkeyttä, että näiden huonojen työkalujen kanssa, minkä kanssa on lähdetty liikkeelle 90-luvulla, ja jotka on muuttuneet sitten 1 000 000 kertaa kaikki tietokoneohjelmat ja pelit ja pensselit, niin että tämä on jaksettu viedä tähän asti. Nyt se on niin arvokas, että sitä ei kerta kaikkiaan saisi päästää kiville. Sen takia minäkin olen tähän sitten muutama vuosi sitten halunnut tai suostunut tulee mukaan, vaikka tämä on ihan hullu hommaa. Niin, että tämä on niin kuin kansallisesti ja kansainvälisesti niin tärkeä aineisto ja tutkimus, että siitä tarvii pitää huolta. Ja jos sit me tutkijat ei pidetä sitä huolta, niin sitten täytyy pitää näiden taustayhteisöjen huolta. Ja siihen se nyt meidän konsortiosopimus myöskin antaa mahdollisuuden, että sitten siihen voi puuttua sitten vaikkapa meidän dekaani tai sairaanhoitopiirin ihmiset, että nyt ei näytä olevan siellä DIPissä asiat kunnossa, niin heillä on valta laittaa asioita paremmalle mallille. Tässä on nyt tämän hetken DIPin johtoryhmä, jotka sitä vie eteenpäin, eli siinä tämän johtoryhmän puheenjohtajana on lastentautiopin professori Oulusta Riitta Veijola, Mikael Kniip on Helsingin yliopiston lastentautiopin professori, mutta hän johtaa Pirkanmaan sairaanhoitopiirin virassa tätä Tampereen keskusta. Ja mulla on vastuulla tämä Turun tämä kliininen keskus. Sitten on Jorma Ilonen on koko tämän tutkimuksen alusta asti vastannut tästä geneettisestä seulonnasta ja geneettisistä tutkimuksista ja Heikki Hyöty Tampereella virologisista tutkimuksista. Ja mä luulen, että se on viimeinen. Joo, kiitos. Kiitos Jorma. Olisiko nyt Jormalle kysymyksiä? Sieltä nousee monta kättä. Hei, Diisa Svensberg, Åbo Akademis bibliotek. Mä olisin kysynyt siitä, kun sä puhut siitä, että 15-vuotias voisit kieltää
tai niin kuin kieltäytyä jatkosta. Mutta miten käy kaikille tuloksille ja näillä aineistoille, jotka on kerätty ennen, kun tämä lapsi, nuori kieltäytyy osaamista, voiko ne poistaa sieltä aineistosta? Tällä hetkellä suostumuslomakeitten mukaan se vanha aineisto jää käyttöön, mutta sitten se on vähän semmoinen, se on niin kuin vaikea kysymys. Täällä on lakimiehiä, jotka sitten voi, niin kuin, että jos raastupaan mentäisiin niin tämmöisestä asiasta, niin se varmaan jouduttaisiin kyllä hävittämään. Ja tietenkin, niin kuin, jos on yksittäisiä, niin semmoiset voidaan sitten vaan poistaa sieltä aineistosta. Ja ne voidaan pyynnöstä kyllä hävittää. Ne on helposti löydettävissä. On, joo. On, joo. Kyllä, joo. Ja se on tässä niin kuin yksi iso haaste, kun on satoja tuhansia näytteitä, niin se laatujärjestelmä täytyy olla tosi hyvä, että tiedetään täsmälleen, missä mikäkin näyte on ja mikä näyte on mitäkin. Että siellä ei voi olla jossakin epämääräisessä laatikossa epämääräisiä näytteitä. Että nämä on muistaakseni otettu joskus silloin jostakin. Marjut Johansson, kieli- ja käännöstieteiden laitos. Kiitos valtavan mielenkiintoisesta esityksestä. Ja mä poimisin yhden huomion, mikä musta on tärkeää tässä kulttuurin muutoksessa, josta täällä on aikaisemmin puhuttu. Täältä ihmisiä koskevissa tutkimuksissa usein kysytään lupa ainoastaan sitä tiettyä tutkimusta varten. Ja sä nostit esille sen, että miten toimitaan, jos aineistot avataan sitten jatkokäyttöjä varten. Et onko se, että jatkossa me kysytään sitten meidän tutkimuskohteilta, että käytetään tässä tutkimuksessa ja mahdollisesti muissa XN ajalle toteutettavissa muissa tutkimuksissa? Joo, tästä tulee semmoinen ristiriita, että kun me haluttaisiin nimenomaan diabetestutkimukseen saada ihmisiä ja siihen on hyvä motivaatio näillä perheillä, joilla on kohonnut riski saada tämmöinen vakava sairaus. Niin jos me kysytään heiltä lupa, että saako näitä nyt käyttää sitten kaikenlaiseen muuhunkin tutkimukseen heti alkaa päälle, niin meillä on se pelko, että se vähentää osallistumishalukkuutta, kun sitten, että no mihinkään kaikkeen sitä nyt sitten käytetään. Että sitten se toinen vaihtoehto on, että se täytyy vaan, jos niitä käytetään joskus myöhemmin muuhun tutkimukseen, niin täytyy kysyä uudelleen se lupa ennen kuin niitä voidaan käyttää. Aurio Biopankkihan teki sillä tavalla, että Turun Sanomissa, silloin kun aloitettiin Aurio Biopankki aikuisten näytteillä, mitä on esimerkiksi patologian vanhat näytteet, niin ne siirrettiin Aurio Biopankkiin ja annettiin mahdollisuus kieltää se. Ja niitä kieltoja tuli hyvin vähän. Se toistettiin useaan kertaan ja se katsottiin, että se oli hyväksyttävä tapa tällaiseen sen aineiston käyttöön. Mutta suurin osa siitä aineistosta oli niin kuin sairaalan arkistomateriaalia, että se ei ollut mihinkään tutkimukseen kerättyä materiaalia. Tuolla oli Tiina Varis ja oliko se Hasse tai Tiina, se taisi olla siellä takana. Joo, kiitos. Mä oon Tiina Varis tuolta Varsinais-Suomen sairaanhoitopiirin tutkimuspalveluista. Ja tästä suostumuksen peruuttamisesta haluaisin mainita, että meillä ainakin toimikunta toimisi 7 toimikunnan tukipalveluissa. Ja me ollaan kyllä katsottu siellä, että varsinkin tästä suostumuksen peruuttamisesta on keskusteltu parina viime vuoden aikana, niin niitä vanhoja näytteitä ja varsinkin niin kuin tietoja ei tule hävittää sieltä aineistosta sen jälkeen, kun suostumus peruutaan. Ja tämä on ihan siitä syystä, että se vääristää aineistoa, että jos sieltä poistetaan tietoja ja niitä ei myöhemmin sitten käytetä. Nyt STM on antanut ihan hiljattain tämmöisen asetuksen, joka liittyy lääketieteellisten tutkimusten suostumusasiakirjaan, jossa edellytetään, että mainitaan jo siinä vaiheessa, kun tutkittava suostuu, että mikäli perut suostumuksen, niin siihen mennessä kerättyjä tietoja käytetään edelleen
siinä tutkimusaineistossa. Että se asetus varmaan löytyy tuolta Turku CRC:n linkkisivustoltakin. Että sellainen tulisi nyt kaikkien tutkijoiden lisätä sinne omaan suostumuksensa ja suostumusasiakirjoihin. Ja suosittelen sitä kyllä muihinkin suostumuksiin kuin vain näihin, joka liittyy siis lääketieteellisiin tutkimuksiin tai tutkimuslain mukaisiin tutkimuksiin. Sitten toinen asia on se, että minusta nousee hyvin esille tässä, että oletko valmis muutokseen. Kysytään meiltä, mutta yhtä hyvin pitäisi kysyä sitten näitä niin kuin tutkittavilta, että ovatko he valmiita muutokseen. Mä uskon, että ovat, mutta et ainakin suurin osa. Mutta sitten kysymys on just tästä niin kuin arkaluonteisten tietojen käytöstä, jossa suostumus pitäisi olla nimenomainen, että ei voi antaa sellaista niin kuin juridisesti pätevästi, ei voi antaa sellaista suostumusta, että suostun kaikkeen. Vaikka ihan haluaisin sellaisen antaakin, niin en voi antaa Suomen lainsäädännön mukaan. Kiitos. Kiitos kommentista. Yksi kysymys. Sarilla on täällä edessä yksi kysymys. Kommentti. Sari Räisenen ATT-hankkeesta, niin olisin halunnut tiedottaa teitä kaikkia siitä, että 17.3. FST, eli tietoarkisto ja ATT-hanke järjestää terveystieteellisen tutkimuksen tämmöisen tietosuojaseminaarin, missä käsitellään niin kuin biopankkilainsäädäntöä ja uutta EU-asetustason soveltamista. Että siellä on semmoinen iltapäivän ohjelma ja sitä voi seurata myös etänä, niin kehotan teitä tutustumaan siihen. Kiitos, Sari. Tuossa on Riitalla vielä yksi kysymys tässä edessä ja varmaan sitten meidän täytyy mennä ohjelmasta eteenpäin. Joo, kiitos kovasti. Tämä oli todella mielenkiintoista, konkreettisia asioita. Pakko kommentoida ensin tästä. Mä olen aikaisemmin ollut mukana tässä diabetes-rahoitusyhteistyössä ja muistan, että tämä rahoittaja JDRF, siellä korostettiin aina, että jos tämä ongelma olisi helppo, niin se olisi jo löydetty. Niin paljon rahaa tähän on pistetty. Mutta minulla on konkreettinen kysymys. Oletteko pystyneet ollenkaan arvioimaan sitä, kuinka paljon teillä menee henkilöresursseja tähän data managementiin? Koska tämähän on ihan valtava työ. Että pystyykö sitä edes arvioimaan sillä tavalla, että kun se vaatii osaamista ja ihmisiä? Joo. No siis tuon Turun DIPin budjetti ensinnäkin on, ja näillä kaikilla paikkakunnilla on vähän yli 1 000 000 vuodessa menee rahaa. Ja meillä on ollut 2-4 IT-ihmistä, ja lisäksi tietysti kaikki tutkimushoitajat ja laboratoriot tavallaan niin kuin syöttää sinne tietoa, mutta siis ihan tässä IT-hallinnossa on ollut vähän niin kuin kehityshankkeista riippuen 2-4, mutta nyt me olemme saamassa toivon mukaan sitten tänä vuonna lisäresursseja nyt tämän yhtenäisen tietokannan luomiseen. Se ei näillä ihmisillä mene. Eli nyt vähintään 2 henkilötyövuotta tämmöisessä systeemissä, missä on 15 ihmistä kaikkiaan työssä, niin menee tähän. Kiitos erittäin paljon mielenkiintoista esityksestä.